Juu, eli tässä näin Pro Hotellissa pelataan Nepikseen munasuoja pelaamat silleen tällainen niinku. Toi ei siis mun virallinen akko. Mä voin kirjoittaa sen. Juu, ja katos lukaa toi Ville Prosperos Limeslurpee. Olen hyvä kirjoittamaan. 17. Jää. Jäi 17. 16. Katsotaan. Katsotaan. Maksaako munasuoja? Ennen se ainakaan mun mielestä on maksanut. Katsotaan nyt. Hyvä. Hän ei ole peelo. Munasuoja ei ole peelo. Millä toi? Ei oo pelannut kahta päämiehistä. Joo, mut tämmönen pelovideo tähän näin, että se on moro.